Ollaanko me hämmentyneitä? Kyllä. Ollaanko me ihmeissämme? Kyllä. Pitäisikö meidän olla? No ehkä pikkuisen kuitenkin. Mä osasin ehkä vähän ennustaa, että tässä käy näin, mutta se tapa, millä tämä tapahtuu, on mun mielestä aika nöyryyttävä. Ja nyt mä haluan ylipäätään keskustella tästä aiheesta. Te pääsitte kertoa teidän mielipiteen kommenteissa, ja mä saan tehtyä teille videon. Win-win tilanne. Ne, jotka ei tiedä, mitä on tapahtunut, niin KuPSin päävalmentaja Pasi Tuutti sai fudut päävalmentaja Pestistä 3 veikkausliigaottelun jälkeen. Okei, meidän täytyy muistaa se, että tuossa on ollut alla liigakappi, eikä toi peli mennyt eteenpäin, ei sitten yhtään. Ja sen lopputuloksena Pasi Tuutin annettiin nyt mennä. Organisaation oma poika. Hänelle annetaan hieno mahdollisuus, johon hän tarttuu intohimolla. Sen näki noista haastatteluista. Hän haluaa kokeilla omiakin rajojaan. Ja se päättyy tällaiseen nöyryytykseen. Mä ymmärrän sen, että KuPS on valtava organisaatio. Siellä odotetaan tulosta, varsinkin näinä vuosina. KuPS ei ole tehnyt voittoa, KuPS tahtoo Eurooppaan ja haastaa sitä klubia siitä veikkausliigan ykköspaikasta. Mutta kun me tiedettiin, että ne lähtökohdat on vaikeat, me tiedettiin, että alkukausi voi olla heikko. Kuitenkin KuPSin joukkueessa on vaihtunut hirveästi tärkeitä osasia, varsinkin toi topparilinja. Thomas Ricardo, molemmat lähti, tilalle kovia nimimiehiä, mutta ei he kykene pelaamaan yhteen, varsinkaan näin lyhyen ajan sisällä. Musta on todella tyhmää olettaa, että toi joukkue olisi jotenkin yhtenäinen ja hyvin pelaava tälleen alkukaudesta. Se on suurilta osilta valmentajan tehtävä saada se pelaamaan yhtenäisesti, mutta täytyisi rakennuksessakin olla joku idea. Tällä hetkellä toi topparilinja ei kykene avaamaan peliä. Siellä on Bakker, joka yrittää kovasti, mutta se ongelma on se, että se joukkue ei linkity missään vaiheessa yhteen. Se on täynnä kovia nimimiehiä, kovia hankintoja, mutta annettiinko tässä nyt oikeasti sit muka tarpeeksi aikaa valmentajalle yhdistämään ne linkit? Ja mä haluan käsitellä tämän aiheen ennen kuin se menee pois jonkinnäköisestä trendistä. Ja pakko myöntää, on se myös KuPSilta heikkoa viestintää, että me ei olla kuultu tästä sen enempää. Voiko nämä pelilliset tulokset oikeasti olla se ainut syy, minkä takia Tuutti potkittiin tosta pois? Onko siellä jotain muuta alla? Jos on, me halutaan kuulla siitä. Me halutaan tietää, mitä ne syyt on. Mä oon kuunnellut KuPSin kannattajien mielipiteitä. Ne on hiukan jakaantuneet. Suurin osa on sitä mieltä, että loistavaa, nyt me saadaan kova coachi, Jani Honkavaara tekee paluun, siitä pari sanaa kohta, mutta osa on lähtenyt puolustelemaan Tuuttia. Osa on sitä mieltä, että tämä homma meni nyt vähän päin persettä, ja tällaista ei olisi saanut tapahtua. Mä oon osittain molempien kanssa samaa mieltä. Aloitetaan heistä, jotka oli näiden potkujen kannalta. KuPS on valtava organisaatio, siis ihan miljoona organisaatio. Heidän pitäisi olla Suomessa toisiksi suurin seura, ja sitä kohden he on nyt tehnyt duunia hirveän määrän. Musta oli ylipäätään tosi outoa, että KuPS nappasi omasta organisaatiostaan noin kokemattoman. Nyt muistetaan, että hän ei ole ollut kunnolla veikkausliigatason ykkösvalmentaja koskaan. Musta oli tosi outoa, että KuPS ylipäätään halusi antaa mahdollisuuden. Ja nyt me huomattiin, eihän se edes ollut mahdollisuus. Ei 3 peliä ole sellainen. Jos Honkavaara on jossain vaiheessa ollut vaihtoehto, miksei sitä voitu käyttää heti? KuPSissa täytyy tulla tulosta. Jos se näyttää se laiva uppoavan heti, on parempi pelastaa se aikaisessa vaiheessa, kuin älytä puolessa välissä kautta, että tämä ei nyt onnistu. Mutta nimenomaan sen takia mä olisin halunnut kuulla enemmän. Eikö se joukkue treenaa kunnolla? Eikö se joukkue kykene pelaamaan yhdessä? Vähän auttaa sitä, että me ei pelkästään heitetä sitä Tuuttia bussin alle, että hän oli se surkea. Ja sitten on he, jotka puolustelee Tuuttia. Tossa me jo vähän alustinkin sitä. Mun mielestä Tuutti heitettiin bussin alle, niitä todellisia syitä ei avattu tarpeeksi paljon. Ainoastaan ilmoitettiin käytännössä, että huonoa tulosta ja ulos. Ja näin se nyt näytti sitten menevä. Tilalle hankittiin Jani Honkavaara. Mä uskon, että KuPSilaiset on tähän kuitenkin ihan tyytyväisiä, että he saa kovan luokan coachin. Hän tuntee organisaation, hän on ollut siellä 3 vuotta, voittanut jopa veikkausliigamestaruuden, joten mun mielestä on ihan loistava palanen, mutta tämä olisi pitänyt tehdä ennen Tuutin hankintaa. Nyt täytyy kuitenkin sit muistaa vielä sekin, että
Kupsin johto on ollut uutisissa tässä jo sanotaan nyt, että vaikka pari vuotta siitä, että siellä on johtajuusongelmia. Ja nämä kaikki heijastaa siihen. Ja nyt mä en puhu siitä, että siellä tehtäisiin asioita jotenkin hirveän huonosti. Se on täysin eri asia. Vaan se, että miten siellä ihmisiä kohdellaan. Se on niin valtava organisaatio, joka yrittää tehdä täysillä, että heidän on tosi vaikea onnistua kaikessa, varsinkin kun niin suuri osa resursseista menee pelkästään ton jutun pyörittämiseen. Niin kuin mä sanoin, se on miljoona juttu, ja kaikki ei voi onnistua. Mutta pikkuhiljaa mua alkaa harmittaa se, että he ottaa SJK:lta sen Hollywood-tittelin itselleen. Kups alkaa olla Suomen Hollywood. Ja siitä voi syyttää mun mielestä johtoa. Ei siis kaapelia. Hitto, tää oli huono. Kupsissakin reagoidaan asioihin. Se on mun mielestä yksi tärkeimmistä asioista suomalaisessa jalkapallossa, koska tosi usein se tapahtuu liian myöhään. Harmillinen tapahtuma. Mä en usko, että Kupsissakaan ollaan hirveän tyytyväisiä tähän tilanteeseen. Oma poika on bussin alla, ja nyt he olivat itse se bussi, joka siitä ajoi. Se tekisi paljon parempaa kaikkien osapuolien kannalta, jos me tiedettäisiin, jos meille kerrottaisi. Ja nyt otetaan innolle, että mitä Tuutilla on sanottavaa tästä asiasta. Mun on varmaan pakko tehdä toinen video, koska yksikin statementti voi pilata tämän koko jutun. Jos se oli yhteisymmärryksessä purettu sopimus, tämä mun koko video on täysin turha. Ja mä varmaan joudun oikeasti poistamaan tämän. Mä en nyt kuitenkaan usko, että se on. Mutta jos Pasi Tuutti ilmoittaisi, että hän on tehnyt aloitteen tässä, hän on sanonut, että ei tästä nyt tule mitään, tämä on liian paha paikka. Sitten se on täysin okei. Okay. Välillä käy niin, välillä tapahtuu virhearvioita ja on valmis, mä olen valmis pyytää anteeksi, purkaa kaikki nämä sanat, jos tämä asia menee toisinpäin. Jos pari key pointtia tästä, niin olisi pitänyt antaa pikkusen enemmän aikaa, parempaa viestintää, Tuutilta oltaisiin todennäköisesti vaadittu enemmän näinä tulevina otteluina, jolloin se tuloskin olisi voinut parantua. 4. Tilaa mun kanava, jos Suomi Futis kiinnostaa. Mitä mieltä sä oot tästä asiasta? Keskustellaan lisää, kun näitä uutisia, artikkeleita, mitä tahansa tulee. Kiitos, että sä katsoit. Kerro mielipiteessä kommenteissa. Ja nähdään ensi videon parissa. Moro moro.